lähtö on Otto Nelosen kolmas kohde ja päivän duon avaus ryhmä lämminverisille 2100 metriä lähdöstä poissa. Numero 2, Real Birdland. Lähtö on liikkeellä starttina matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 1 All Hobbyskan hyvin liikkeelle vahvasti ja vaan myös 5 Ahas Veerosse hakemaan kärkipaikkaa. 6 Stone Capes Maja suosikki lähtee myös hyvin liikkeelle. Tulee Ahas Veeroksen takana toista rataa pitkin. Ensimmäisen karteeseen mennään ja laukalla on 1 All Hobbys Gun. Näin 5 Ahas Veeros havittelemaan kärkipaikkaa, mutta sinne on päässyt puikkaamaan numero 4 Silent Wanderer. 5 Ahas Veeros kuitenkin uudemman kerran havittelemaan johtopaikkaa ja pääsee sinne, kun kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. Toista rataa lähtee etenemään 6 Stone Capes Maja kohti kärkihevosta ja jälleen johtopaikka vaihtuu. Stone Capes Majan tahtiin avauspuolikas aika on 16,5. Neljässä lähdössä tonnollisen kolmessa kohteessa päivän duossa on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 7 Muskattoon vetää toista rataa ja etenee nyt johtavan rinnalle vaatimaan vauhtia. Uusi laukko numero 1 All Hope is Gone. Johtava seuraa 5 Ahas Veeros, kolmas sisällä 4 Silent Wanderersen rinnalla toisena toista rataa 8 Rodriguez. Ja 3 Love Cat taivaltaa sisärataan neljäntenä eli viimeisenä. Etusuoralle tullaan ja kärkikaksikko tulee vauhdilla. Etusuoralle 6 Stone Capes Wanderer, Stone Capes Maija, 7 Muskattone aivan rintarinnan. Ja tälle kaksikolle 1000 metrin väliajaksi saadaan 16,5. 16 toinen puolikas eli tasaista on menty. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 5 Ahas Veeros seuraa johtavaa, 4 Silent Wanderer kolmas sisällä, sen rinnalla 8 Rodriguez. Muista on jäänyt 10 metriä 3 Love Cat, paljon enemmän numero 1 All Hope is Gone. Tallikarteesta on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja 6 Stone Capes Maija saa edelleen painetta numerolta 7 Muskattone. 5 Ahas Veeros pysyy hyvin kärkikaksikon vauhdissa. Sitten sisärataa 4 Silent Wanderer rinnallaan 8 Rodriguez ja 3 Love Cat viimeisenä porukassa. Viimeistä kertaa takasuoraan ja kärkikaksikko edelleen aivan rintarinnan ja kolmannen puolikkaan väliaika on 17.0. Tasaista on menty ja lähdetään viimeiselle 500 metrille kolmannessa totonelos-kohteessa. Kärjessä jatkaa numero 6 Stone Capes Maija. 7 Muskattone on nyt puolittain rinnalla. 4 Silent Wanderer on päässyt etenemään toiseen pariin ulos. 5 Ahas Veeros puolestaan johtavana takana. Sillä ei ole kiritiloja, kun on 300 metriä matkaa maaliin. 6 Stone Capes Maija on kärkipaikalla. 7 Muskattone on aivan rinnalla. 5 Ahas Veeros seuraa johtava ja 4 Silent Wanderer kiriin kolmannelle, mutta laukkaa samassa, kun kaadutaan loppusuoralle. Näin 6 Stone Capes Maija ja 7 Muskattone ovat olleet kamppailupari koko matkan ja kamppailevat ja karkaavat muilta, mutta 6 Stone Capes Maija pitää kärjessä. Muskattone on sitkeä kakkonen, kaukana takana 5 Ahas Veeros kolmas, ykköseksi 6 Stone Capes Maija. Ja voittajaesittelyyn saapuu siis neljännen lähdön kolmannen totoneloskohteen edun avauksen voittaja. Numero 6 Stone Capes Maija, Tapani Jauholan ohjaksissa. Kari Kolarin valmentaja, hän on myös hevosen valmentaja ja kasvattaja on Saku Mikkola. Voittoaika 17,1. Lämpimät onnittelut. Tulojärjestys neljänteen lähtöön 6 Stone Capes Maija, 7 Muskattone, 5 Ahas Veeros, 6, 7, 5.